Jos se on hyvä. Ei ole hyvä. Oi! Ei, Ei, Jorma, mä tuon hakee sut. Filippe murskaantui. Tuohon pitäis kyllä, pitäis tuohon death message laittaa, että Flippen was smashed. Miks tää teet turvakaitelle näistä? Olipa pikkasen suurempi todennäköisyys, mutta ei hirveästi. No niin. Missäs päin se luola sitten on? Elikäs se on tossa F7:ssä, eli mä tästä vaan ajattelin, että juostaan tota ton mustan kaupungin, nimettömän kaupungin reunaa, tai sitten mennään suoraan läpi. Me voitais tietysti mennä suoraan läpi, jos te olette kiireellisiä. Joo. Joo. Pelattiin vähän, vähän sai leveliä. Et... Supermiekka vielä kumminkin. Mm. Joo, se on vielä kyllä käytössä. Me testattiin sitä, missä noi hyökkää tonne beissiin. Joo, toi tuli su... Purge nimeä, se... Joo. Semmoinen. Kyllä, purge, se oli... Hei, mikä tuo oli? Aarearkku. Relic Fragment. Fragment of Poweri löyty. Täällähän kannattaa näköjään käydä. Onks nää kogaelloja? Nää skorpionit? Eihän nää oo mitään. 1-10 asteikolla. Ykkönen. Okei, no ei paha. Ei paha. Mikäs tuolla? Joku sininen hohtaa tuolla. Joo, eli täällä oli tämmösiä sinisiä zombeja. Toi taitaa olla pomo. Okei. No joo, jos me ollaan läpikulkumatkalla. Niin, mieluummin, niin... Sitten kannattaa ehkä myöhempinä päivinä käydä tää aika tarkkaan läpi, kun meillä on paremmat varusteet. Mut täällähän on vielä tosi paljon asioita, mitä vois löytää. Tässä... pahassa paikassa. Nimetön kaupunki. Jep. Täällä on hyvin hoidetut muurit, isoja tuuletusaukkoja. Ei vielä tänne eteenpäin. Eteenpäin joo, me vedetään tässä ne... nää herää henkiin. Juostaas näistä lurkeista ohi. Tää akeronialaistonhan siis, tästä on niinku siellä täällä vähän viitteitä, mut sitten taas niinku ne ei oo hirveen selkeesti kerrottu, että mikä porukka tää on, mikälainen valtakunta tää on, muuta kuin että ne näyttää heavy metalli yhtyeltä. Lurkkeja edes. Yksi lurkki. Toinen on vasemmalla. Me voitais tää... Steelfire ja... Näillä on kaikkea tommosta korkeimman tierin kamaa, niin... Joo, suunnilleen... koilliseen päin. Se olisi itse asiassa aika tarkka suuntima. Tietysti niinku muurithan ei meitä estä, me voidaan vaan kiivetä siitä yli. Hmm. Ah, täällä on aukko. Mukavasti tehty meille aukko, mitä käyttää. Okei, me ollaan ihan oikeassa kurssissa. Ohi menneet nuolet voi muuten poimia. Niin on, totta. Joo, elikkä tossa on yksi... Joo, Weaver's Hollow, se on ihan tässä vasemmalla nurkan takana. Se meidän paikka, missä käytiin tosiaan, mikä piti niinku... näyttää Flippenille. Sitä sini heti pisteet. Hei, me löydettiin se, mitä saa... Tulee... myrkkyhämäkki. No ei tää säti ollut itse asiassa, mitä mä halusin. Aijaa.
Ei, se oli lähellä. No sä voit kerätä kaikki. Noni. Noni, täällähän on. Tota, tommonen, Henri. Joo. Mä vähän zoomaan. Tota, no eihän toi. Tsekkaapas tää muuten. Mä voin myrkyttää se. Myrkytät hämäkin. Kiipeekö tosta? Ei kiipeä. Ei. Ei nää oikein osaa kiivetä, mutta... Meidän nuolet ei ainakaan tehnyt tohon aikaisemmin juuri yhtään mitään. Miten pääsen tänne alas? Joo, just näin. Mä ajattelin tietysti kiipeämään nais. Mä ainakin... hyppään alas! Ouch! Mä oon alhaalla. Mä tein pysty nyt Mä vaan glitchasin tosta seinästä silleen. Joo, sama. Se on kiinnostunut minusta. Tää vähän tosta Star Wars kloonien hyökkäyksestä. Sitä tota noin yhtä niitä. Nyt mä känkätään se aika kivasti. Hyvä, löitte sitä jalkaa. Kyllä on varmaan täällä perässä toi heikko. Ouch. Oh, varkaa. Korruptio hyökkäys. Nice. Se oli ihan hyvä. Se on samanlainen miekka kuin mulla toi Harden. Haluatko sä Cleaverillä ottaa se? Hei! Tää on elossa tää hyena. Kappas. Cleaverillä... Demonix Spiderhead ja 6 Skeleton Ski taas. Noni, hyvä homma. Radium Gemi täällä on. Steelfire ja 3 kappaletta. Waterfield. Tuleeko lihaa? No voin mä sen. Jos tulee vähän parempaa, niin toi hyena voisi... Feral Fleshia tuli. Ja tota, Demon Bloodia tuli. No Demon Bloodista on kyllä hyötyä. Otanko mä... Katsotaan tätä ottaa tuolla Beitsellä ollenkaan. No sillä sais sen nahkat, että enemmän tulee ehkä kitiinia sitten. Niin. Mut täällähän on siis niitä arkkuja, että jos haluat etsiä sun skeleton kiille, niin jotain. Joo. Käyttöön, niin... Haluatko tästä tämän kuva ottaa tai jotain? Joo, ota ennen kuin se tuhotaan. Mä nimittäin sain siltä skeletonkin, kun mä edellisen kerran löin Cleaverillä. All right. Tiputan näitä tuohon. Otako kantoo? Tarvitsen... Demon Bloodi ottaa kantoo. Mä otan... Hardened Brick Radi... mites toi Hardened Steel Swordi? Mulla on semmonen itellä. Okei, mä voin ottaa sen kantoon. Siis näitä jos on liikaa, niin niitä voi antaa tolle meidän tralleille nykyään. Eli pistää niinku... Kun siellä on nyt nimettyjä tralleja, eli level 4. Niin. Hei, mikäs täällä on? Täällä on arkkuja. Niin, ne nimetyt trallit on niinku level 4 periaatteessa, mutta niillä on niinku yksilöllisiä eroja. Niin meillä on nyt muutama sellainen, yksi jousi nainen ja 2 taistelijaa miestä, niin nimettyjä, niin niille kannattaa ehkä antaa parempia panssareita ja aseita. Mä sain tästä pienestä arkusta, niin white die ja black die. Voit tiputtaa mulle, jos et jaksa kantaa. Joo, se oli vähän sellainen loputon. Jos se on joku leiri, onko toi Black Handi vai mikä toi? Ei, kun se on joku ihan toi. Olisiko ihmissyöjä?
On vaan kyllä melkoisia Spider-Maneja. Joo. Pystyy vaan tolleen suoraan. Joo, näillä on hyvä tarttuma oten noissa käsissä, että... Jep. Joo. Onks nää mukaan? Onko ne kannibaaleja? Kyllä ne vähän näyttäis ehkä. Ei kun, vai... Hyönä on muuten tuolla alhaalla. Ai, se teleporttaa kyllä perään. Vai mättääks se? Se faittaa siellä jonkun kahden varaanin kanssa. Kahden varaanin kanssa, se on aika heikossa hapeessa. No sitten... On se, ei kyllä se voittaa. Mä voin juosta katoa toiseen suuntaan ja... Ei voittanut! No se kuoli. Voi ei. Voi ei. No niitä menee. Typerä koira. Niin siis mun ratkaisu on noissa tilanteissa on se, että juoksee vaan mahdollisimman kauas, niin se teleporttaa perään. Joo. Oliko meillä muuten joku paikka, mihin me haluttiin mennä? Niin siis hevosia löytyisi tuolta ihan pohjoisesta vihreältä alueelta. Mut sä haluisit teurastaa näitä. Oliks täällä joku semmonen paikka, mihin tota... Sä sanoit 7G, että täällä oli... Ai se linnake, joo, se on tossa vähän niin. Edessäpäin. Joo, se on niin, joo. Lähempään. Mennään. Halusitko sä siellä käydä? Voidaan me käydä siellä. Mennään mulkaisemaan. Sopii kyllä. Joo, Atsu tykkää kans tästä... Nyt on joku kissa lähellä. Tiikeri. Onks se tiikeri? Joo. Se on tiikeri. Joo, mutta tappoi sinne valkoinen tiikeri bossi, joka oli tota... Se tappoi kahdella raapasulla meikin sitten. Ots. Joo, vähän. Joo, mullakin lähti. Kovempi katti. Jees. Mä otan vähän tässä hiiliä. Niin, tämmöstä savanniahan tossa oli. Joo, okei. Se oli tuolla vasemmalla tämmöstä savannia. Joo. Atsu tykkää tästä alueesta kans. Joo. Sitten semmosia isoja puita myös, mikä oli ihan kiva. No niin, sinä alkaa näkyä. Mullakaan ei ollut mikään törkeä drootistans tässä. Jeesus. Joo. Se... Norsu. No ne on aika kovia. Älä nyt sinä. Jaha. Mikäs toi? Onko se joku antiloopi? Antiloopio. Se vähän muuten loistaa. Joo. No, näillä on kunnon linnake. Oh. Toi on joku faktio. Ai niin, noi on vähän vaarallisia sitten nää. Tuo iso käärmekin siellä. Käärme, joo. Käärme. Mättääks se noita? Onko se vihollinen vai? Ei kun kato, ne meni ton mammutinkin. Tai siis norsukin. Kohta tapahtuu jotain hassua. Onko näitä setin porukkaa, koska on käärmeitä? Varmo voi olla. Ei kyllä nää hirveen... No niin, nyt lentää miehet. Oi. Nyt lentää miehet. Oi. Siis lähtee puolet helasta no, tyyliin. Niin. Ja sit se kaatu. Joo. Se vähän hitaasti reagoi. Puoli tuli, niin se oli. Mutta... Tänne katos semmonen kunnon raidi, niinku otetaan hirveä määrä lössiä ja mennään kunnon hyökkäys tänne. Vai? Joo, tää on se paikka, mihin ehkä tarvitsisi explosiveja. Joo, joku niin joku kasuspelli tarvitaan kyllä. Mitä raunit tuossa vieressä on? Tuossa jotain raunia kanssa. Ja tuo ylhäällä on kans joku torni. Joo. Akeronilaisia. Automalmia on näköjään. Eiks tämmönen ollut tuolla pohjassakin myös? Joo. Vähän samantyyppinen. Vähän samantyyppinen, joo. Weeping ruin. Täällä mitään hauskaa. Ei näytä silti. Siellä on jo etuovi oikein. Ha ha.
melkoinen pohde. Joo, ja tota ei oikein pysty kiipeämään, kun se on tota vähän parempaa kiveä. Täällä on luita. Jes, henkisi tulee. Tuo näkyy jo muutama piraatti. Joo. Semmonen outpost tossa. Okei, elikkä hiivin tää. Tapetaanko nää vai? Joo. Täällä on myöskin aika hyviä tralleja voi olla, niin. Kato, ne pitää punneruksia. Harjoitusleiri. On hyvä, että reenaavat. Se vartija vasemmalla. Tulee tyynillä. Tapataan vaikka nyt se. Olisiko vähän heti? Okei, mulla hajosi sujousi. Meni takas punnerta. Oi oi, mua ammuttiin, kato, vieressä. Joo, mun superjousi hajos. Superjousi hajos, jos löytyy jostain jousi. Niin. No se oli aika legendaarinen. Ai ja. Joo. Se oikealla ketään. En tiedä. Takana ainakin on yksi. Takana yksi jo. Onkohan näitä ralleja vai pitäisikö ne vaan tappaa? Ota hetkinen, tsekkaapa tää. Nyt muuten tehdään se, mikä äsken toimin. Piti kun mä löydän vaan ne myrkkynuolet täällä. Tosta. Nyt kun on tollaan kimpussa, niin... Mä varastin niitten viinat. Kakkostason tanssia. Tuo oli muuten aikamoinen pieru. Navigation chartti. Joo, mä voisin muuten pistää johonkin ton nuotion pystyyn. Mitä varten? Pihvit voisin tehdä. Mä pistän vaikka tähän näin. Tähän on vaan iso paikka. Raivataanko me tosta vaan tie läpi tonne laivaan vai pitääkö meidän kiivetä tuolta jostain? Miks tää laiva oikein toimii kun tää on... tää mihinkä? Ei, se on kivestä tehty niin. Mä oon sitten cosplayereita. No. Aa, niin se on kivestä tehty laiva. Tai siis no. Se laivan näköinen niinku tämmönen niemi. Joo, no vaan. Siinä istuu joku. Paskalla, niin sen pois sitä. Joo, mä voisin sen tota noin. Ykköstason. Ylmäämässä porukkaa ilmeisesti. Ykköstason. Mä menin lähelle ja katon, että mitä ne on. Kakkostason taistelija. Eikö se crafteri ollut mitä me haluttiin? Joo. Joo. Oikealla istuu. Kakkostason taistelija. Tässä on kans joku. Kaksi reijää. Hop. Oli muut fighterit. Tulee sivusta, flippeni. Ylinäyttely kunnia. Mä sitä kyllä haluan itse. Joo, ei kiitos. Tarvitsen. Sitä leetään semmoista itemia, jonka kanssa voisi... Mitä voisi hiplata ja saisi jotain hienoja emoteja. Todnäk kyllä. Mä en nyt muista.
mutta niin todennäköisesti aika monessa näistä paikoista. Ykkösen fighteri oli sillä niinku nukkumassa tossa. Mitä se siinä huutaa? Ah, backbearing. Ykköstaso. Kakkosen smelteri. Varo takaa tuloa. Ykkösen tanssia ei olla kiinnostuneita. Kakkosen smelteri ei olla kiinnostuneita. Ei perkele. Teltta. Joo. Telttailemassa. Tuolla on passe... Täällä on sporosseri ainakin. Petämässä tulee tää rituaali. Aa, kappas. Täällä on kanssa joku tyyppi tässä. Se, okei. Okay. Oikee, aloitetaan oikeelta. Tää on tää fighteri. Ne, ni... So, voi... Papi voi pistää myöskin sinne... temppelille, että... Kerron varmaan, jos löytyy Mitran pappi. Joo, mulla on yksi siellä jo. Okei, okay, onks se minkä tason? Täältä saa... Mä falkatan saitosta. Ja tarvitsiko mä falkata? Se on... Sini tykkää käyttää sitä. No, joo, mulla on vähän... tilasta puutetta. Joo, mä otan se. Okei, okay, sini tykkää käyttää ja sitten noista saa terästä, kun ne hajottaa, että... Siinä mielessä niinku ihan... kannattava poiminta. Mut joo, Sini on ihastunut jostain syystä falkataan. Vaitteli. Interaktataan tässä. Se on loot bag. Tulee. Se oli ykkönen. Joo, elikkä tää on loot-säkki. Balanced weapon fitting. Tyyniä, mitä pystytään pari nuolta. Large earthenware jug. Toi ei välttämättä ois... Eiks mä tää pystynyt räjähteissä käyttää? Varmaan joo, ota vaan jos... Ainakin sitä normaalia pysty käyttää. Joo, mä en oo kiinnostunut muista näistä. Mä otan ton jugin. Mä tämän kanssa joku... Se joku noutti kanssa. Joo. Journali tässä. Se lukee sitä. Mitä se sanoo? Ah, paperi maassa. I think I must be dreaming. I visited pirates today. Pirates in the middle of a desert. It's as ridiculous as it sounds. Keskellä aavikkoa rakentanut itselleen kivestä laivaa. Se on muuten ihan totta. Mäkin ihmettelin sitä. Mesa in the middle of a canyon. They dress in pirate garb and call themselves the Black Hand. They claim to be searching for a way out of the exiled lands, the same as Jakad and I. But it doesn't seem as though they have made much progress. There was a lot of talk about hidden maps and secret treasures. I did not speak to their leader. Tää on ykkössorsa. But I saw her from a distance. A formidable woman. Whatever these fools who follow her think, she has a real plan. Have a great to continue west. According to Jakad, there are more ruins out there. And in fact, se puukottaa selkään mua. He claims that it is dangerous. Ne on vankeja ilmeisesti nää tyyppiset. Is the city where his people voi voi. Heksi menee edeltä. Ah, ne tulee vastaan. Tulee joku hieno traidit tuolla takana. Mä en nähnyt näitten tasoa kyllä. Archer 2. Rare Gemstone. Joo. Ja vasemmalla on crafteri, edessä on alkemisti. Crafteri hyökkää. Tanneri. Ei
tarvita noin huonoa, mutta toi alkemisti voisi poimia, jos se on hyvä. Ei ole hyvä. Oi, ei, Ei, Jorma, mä tuon hakee sut. Flyppe murskaantui. Tohon pitäis kyllä, pitäis tohon death messageen laittaa, että Flippen was smashed. Mistä ne turvakaitelle näyttää? Joo. Ouch. Kolmosen archeri. Okei, mä löysin sitä itselleni jousa. Aha, tuolla on vähän ilkeä miekka tuolla. Pari sekuntia, noin. Oi. Mitä perkele? Se vaan... Miten se lahtas tossa? Mut... Yhdellä iskulla vaan. Okei. Okay. Mä hukkasin Henri. Mihin päin sä menit tästä? Mä... Kuolin sille... Joku kuittailee. Kakkosfighterille mä oon tulossa kohta sillalle. Joo, onneksi pistettiin ne pedrollit. Kutsutaan ääne. Joku täällä vittuilee. No, tapetaan se. Tuossa on... alkemisti on edessä, mutta... Jos se on hyvä, niin sitten. Ai tää tässä edessä? Joo. Ai, siellä on kaveri. Ykkösen kokki ei oteta. Ykkösen backs, mutta... Okei, no sitten ei. Kato, tässä on joku... Mikä toi on kassari? Joo, se on nelonen. Pitääkö se nokata? Jaa, otin osuma. Varo. Pitääks meidän nokata se vai tappaa? Se tappo mut. Okei. Okay. Ouch. Mä tapoin sen. Nelosen pojat. Joo. Tosta muuten vois laittaa taas vähän pierua liikkeelle. Oi. Täällä on bossi taas. Okei. Ja kato, sit meni tohon kaasuun. No joo. Meni joo. Longswordi. Eye patch. Otetaanko... Jos tulee joku kolmosen crafteri, niin vois ottaa. Varmaan. Olisko se ok? Joo. Lisää Rare Gems todennäkö tosta. Ne on aarteita. Mä oon liian lihava nyt, mä et pysty liikkuu. Niin se Short Swordi. Tällä. Se oli tuolla, oli jollain näistä. Täällä on Long Swordi. Long Swordi, jollakin oli Short Swordi tuolla. Kyllä mä tän mahdutan mukaan, kun se on terästä. Ne voi kato sulattaa tai jotain. Joo, nyt mä kuulen kans. Rare Games tonne. Mä naureskelee siellä. Joo, ne naureskelee. Ei kannattais. Tässä on joku sword. Katos, tässäkin on joku. Hyporian Archer. No, älä. Flippen vaan smashed. Sä tipahdit taas. Mut et tällä kertaa hirveen kauas. En smashannu, mutta... Joo, Henrin olinpaikka on siinä. Ainoa mies, jolla on soittu. Joo. Niin, mä kattelin tota etulaivaa niin sanotusti. Niin tossa on päällä yksi tyyppi, mut mä en tiedä sen niinkun... tasoa. Et mä voisin tietysti käydä vilkaisemassa. Sitten kertoo, että onko se kannattaaks. Tää on muuten tosi... niin, väärä ase.
Okei, tässä on archereita ja armoreri. Eli kumpikaan ei ole semmonen, mitä me halutaan. Tällä perällä on kans jotain porukka. Okei, se on toi tanssia voisin nokata, jos se... Siinä on peareri. Ei perkele, kun se... Ei perkele! Vasemmalta... Vasemmalta... No niin. Vetäydytään. Niin on siellä alhaalla, jos... Tarviiks sä apua? Varo. Ei vaan ihan ok. Siellä ylhäällä. Okei, se oli ykkösen vaan... jos me vedetään noi... 12 noin. Oliks sulla jousi lähellä? Saisit sä apua? Ei, me vaan suunnitellaan tää. Siis jos Henni ampuu jompaa kumpaa noista, jotka kattelee tanssia, niin me saatas ehkä niinku vedettyä ne tänne ilman, että tanssia lähtee niinku. Joo, mä vaan kokeilla. Jos se on hyvä tasonen, niin sitten me otetaan. Okei, se oli nimetty. Tanssia kakkonen. No sitten me ei haluta. Noin. Toi olisi ollut toi nimetty tyyppi, olisi ollut ihan ok, mutta se kuoli vähän turhan nopeasti. Nyt tuolta alhaalta tulee kolmonen. Tää on Northheimer kolmonen. Toi otetaan. Nokataan vai? Nokataan. Missä te oikein ootte? Etulaivassa. Ylhäällä vaan. Ylhäällä edessä. Mikä sijoittu tästä niitä kuin. Noni. Nois. Nice. Varo sun selkään tulee. Oho. Väärä ase. Joo, tässä on se ongelma, että mulla on inventaariossa siis kaksi melkein identtisen näköistä asetta, jossa on kultaiset reunat. Ja nyt tossa mä ihmettelin, kun ei portailla olevaan tyyppiin tullut vahinko. Ai niin, mulla on tää trallinottopamppu. Et niinku... tämmösiä työtapaturmia saattaa niinku silleen niinku vähän käydä. Mm. Mutta okei, nää Ancient Povit. Vaikka sä et käyttäis niitä, niin nehän voi antaa niille tralleille. Silloin ne ampuu pikkasen paremmin niinku aseiks. Niin pikkasen paremmin ampuu ja niinku saattaa niistä marginaalisesti olla enemmän hyötyä. Ei kumpikaan osaa Darfarin preisereitä muuten korjata. Ehkä. Mitä se vaatii? Se vaatii sen skilli. Noin. Alright. Mutta. Okei, eli Carpenteri kolmonen on. Täällä on muuten arkku, jos joku haluaa. Täällä on Exotic Fish. How much is the fish? Vähän silkkiä. No sitä on kuitenkin. Hunting Povia, pari Iron Head Arrowia. Eli ei mitään ihmeellistä. Okei. Täällä on... täällä on ruuma. Oi. Ollaanko me ottamassa lisää orjia? Ihan mitä vaan, jos löytyy jotain hyvää. Jos löytyy kolmonen tai... Oh. Ui, paljon varo! Oh. Set priest taas. Set priest. Tarvitaanko me set priesti? Ei me kukaan varmaan oo setin. Ei oo setin temppeliä. Okei. Okay. Saa hienot... Hienot housut. Tuon backbearerin löytyy ja sitten on noin varmaan taistelijoita noin kaksi edessä olevia. Koska niin kun... Niillä on pitkät aseet. Okei, ne on pitää tota ääntä. Ready? Flippen? Joo. Ykköstason beareri. Tule. Ne oli ykköstason kaikki. Ja täällä on alkoholijuomia.
Mikään tää johtaa? Tää jatkuu tuonnekin. No, täällä on kans joku. Ah, on the east side of the Black Sea and sit there is an anchor. Niin eli mulla on se sama, joo. Ah, Henri löysi aarteita taas. Täällä on jotain, siellä on ruokaa. Joo, mulla ei enää oikein... Standing sign, prison. Haha. Rawhide bracers, eli toi on sit, nää on niitä, mitä mä nyt käytän tällä hetkellä noitten. Sitten tietenkin voi olla myös, että se on jossain toisessa paikassa, että sit täällä. Et joo. Pystyykö tän... Patsaan kanssa niinku teleporttaan kotiin. Mun mielestä se Pipin homi pitäisi toimia, jos sä et ole yli raskaassa kunnossa. Mä en tiedä miten, kyllä toi on kai ton Patsaan pitäisi tulla mukana. Meidän täytyy kantaa se sitten, jos sä niinku, sinä meet, mutta kissa jää. Pitäis mun kokeilla sitä. No jos mä testaan. Joo. Okei, sä katosit ja kissa katosi myös. Joo, no niin, se on mulla täällä mukana. Katos. Okei, mä voisin kokeilla sitä samaa tohon noin tralliin. Kattoo nyt. Saattaa lähteä kiertoradalla. Siinä on sellainen riski. Menikö tää aarearkkuun siis vai? Joo. Missäs päin se on? Varo, sinä spawnannut jo porukka. Joo, niin mä käyn tuolla toisessa leirissä sitten riehumassa. Joo, mä tuun kokeilen kanssa, että onnistuuks tää. Nappaan sieltä joo. Crafteri. Okei, se on tässä kumilankana mukana. Joo, eli yläkerrassa on arkku, niin... Mites? Pistän tän Wheel of Friendshipiin. Okei, okay, jes, toimii. Tää on uusimmassa päivityksessä tullut. Mutta niin, Delgetto Cat on tän nimi, ylläri pylläri. Ja, mitähän sille pystyis tekee? Eikö se joo? Hassulta. Se näyttää tosi hassulta, joo. Se on nyt meidän treasure chestin päällä. Oho, niin se voi tolleen... Okei, sä sait sen. Yes. Joo. Niin se voi placeata siis tolleen. Okei, elikkä täällä on jonkinlainen alue tällä kofferilla, mikä tulee kun... Okei, eli se kultainen alue näytti sen, että mihinkä kofferin alueella näitä voi pistää. Eli tää on niinku keskellä niinku tämmöstä aarekammioa pitäisi olla tää kofferi, ja sen ympärille voi nää isot aarteet tuoda. Joo. Se on ihan hyvä siinä. Se on hyvä. Mä rakennan tämän paremman paikan näille jossain vaiheessa. On the east side of the Black Hand Ship, there's an anchor. Eli itäpuolella. Joo, eli tuossa kun näette, katsotte tonne ylös, niin toi pitäisi olla se ankkuri tuolla. Nyt on siellä tuossa tavallaan tässä alhaalla, vaan se on tuolla. Ainakin siltä se vähän näytti kaukaa päin. Tästä menee vaan ylös, niin... Tuossa on kans joku nuotio, niin vilkasen sitä. Täällä on pari tyyppiä. Anchor point. Anchor point. Joo, elikkä... Varmaan tästä ylös. Joo. Okei. Okay. Pääsenköhän mä muuten tästä... Katsotaan. Riittyykö mulla... Jos siinä on joku kieleke, missä voi levätä, niin... mun vasemmalla puolella on kieleke, missä voi levätä. Joo. Se... Kyllä se suunnilleen onnistuu tässä näin. Jep.
Riippuu tietysti staminaista, mutta on huipulla. Kukas pääsi? Flippeni pääsi, mites Henri? Tässä kuollessa välissä about. Pystinkö tässä lepäämään? Loppustamina! Oi! Tuo kuulosti kaasta tosi ikävältä. Joo, eli about siinä pystyy lepäämään. Ota, no niin, mä koitan täältä. Okei. Okay. Not. Ehkä just ja just pääsen. Joo, eiköhän. Sulla ei kyllä hirveen paljon tota... Sinä ei kannata levät. Se ei oikein onnistu. Se tuntuu tosta vähän... Ei. Joo, ei kannata jäädä miettiä. On se. Joo, sehän riippuu kans tuskeen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Varmaan ehkä näin se. Joo, mä todennäköisesti näin se. Se toipuu tuolla. Mikä jos tästä tuossa on about 150 astetta, tai niinku 150 astetta tänne, niin... Mä niinku rohkenisin veikata. Mut siis... Demoniotuksia. Täällä niitä on lisää. Mun mielestä täällä ei ollut kai mitään hyödyllistä, mutta mä halusin vaan näyttää tämän paikan. Se kohde on siis edempänä tätä jokea. Mikä kohde? Se näkyy sitten. Näette sitten. Tähän on myöskin aika kivasti erilaisia paikkoja tuolla noitten vuorien päällä. Niin. Tossa on muuten iso. Iso tyyppi. Joo, niinpä se näkyy. Oo! Täällähän on porukka. Iso tuli, mörkö tuli päälle. Oliko tohtori vai kuka sai viimeisen lyönnin? Mä taisin saada. En ollut varmaakaan minä. Joo, se varmaan Henri. Tältähän saa siis kans kaikkea kivaa. Okei. Okay. Eastern Barracks. Oo, sieniä. Joo, tohtori löysi sieniä. Siitä vaan... suuhun vaan... tuntemattomia sieniä. Voiko näitä syödä? Mä en oo kokeillut. Kerro mitä tulee, kun syöt. Niin siis niitä voi käyttää ainakin jossain... noissa alkemiajutuissa tai sitten ruuissa. Poison nose. No, se oli myrkkysieni. Nyt me tiedämme. Mikä värinen se oli. Tyrry on edelleen vähän myrkyttynyt. Joo, tässä oli mun luona oli yksi arkku, mutta voi niitä olla enemmänkin täällä. Ne vähän on randomisoitu. Mut mikäs tuossa suoraan idässä on? What is that? Graveyard Trade Post. Okei, me löydettiin harmaiden kutojien niin kun, tukikohta. Ja se pitäisi vapauttaa. Okei. Okay. Sieltä ammutaan me. Ei muuta kuin sisälle vaan. Joo. Sisään vaan, vaikkei seisokkaan. paitsi, että täällä on vähän
hankalaa tää. Miten ne? Se, no. Oliko ansaluukko? Joo, niillä on tehnyt ansoja tähän. Tää on hyvin, hyvin linnatettu kyllä. Niin, no jos savesta ei pääse sisään, niin... No, pystyis tästä... kiipeämään. No. Noi piikit ai, varmaan ai. Haittaa. Joo, ne piikit haittaa. Kyllä. Okei. Okay. Onko muita keinoja päästä sisään? Katsotaan jos täältä toinen sisäänkäynti. Täällä takana on. Täällä on joku laituri. Okei. Okay. Yes. Hetkinen. Pääseekö tästä ylös tästä? Pitäis päästä. Mä en oo hirveen hyvä tässä, mutta pitäis päästä kuitenkin. Ai. Aa niin jo, nyt mä en oo laittanut bedrollia. Outs. Taist... Oh. Okei. Okay. Sitten kun näitä on tapettu tarpeeksi, niin pelinjohtaja toteaa, että niin kuin homma on ok ja mä poistan ton spawnerin tosta. Joo, niitä tulee koko ajan lisää. Kyllä niitä vähän niinku tulee. Mä pistän ton... spawnerin vaan tosta pois. Alright, elikkäs. Meillä on muuten nyt räjähde sitten. Ooh, nice. Jotain taas näitä juttuja, että mä kuvittelin, että tää olisi löydetty tää viivereiden tukikohta aikaisemmin, mutta ei käynyt niin. Mm. Joo. Tää on tosi tää on äärimmäisen helppoa skriptata. Siis tää on visuaalista ohjelmointia täällä. Niin. Bay of Wolves. Nyt pitäis sit löytää jonnekin putonien. Oota hetki. Paikkaa. Thank you.
Okei, okay, nyt tää fast traveli toimii. Okei. Okay. Eli se on tosta kahdelta patsaalta pystyy nyt fast travelläämään sekä pohjoiseen tonne niin kuin Southern Aqueductille ja Bay of Fuluxille tonne viidakkoon. Täällä on nyt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kuollutta piraattia ja 2 kuollutta pelaajaa. Jes, tällainen tappaus.